kaikkia me ollaan jonkun äidin lapsia. Ja tota, tuossa äitien päivässä tuli mieleen hyvä tämmönen pointti, että kun lapsi syntyy, niin sehän näkee silloin jo vain sairaalassa, että se niinku muistuttaa, ai silloin mun nenä ja silloin mun silmät ja mun hiukset ja näin. Että se on hyvin niinku vanhemmat näkee omat piirteitä siellä lauvassa. Sitten lapsi kasvaa. Se alkaa pikkuhiljaa muistuttaa ehkä tyyliltään, se niinku olemukseltaan, puheeltaan, ilmeiltään, eleiltään, enemmän ja enemmän. Sana varasto tulee sieltä vanhemmilta tällä, että koko ajan se muistuttaa yhä enemmän vanhempia. Ja sehän on niin tarkoituskin, että uskossakin kun me vaelletaan, me muistutetaan yhä enemmän meidän isämme ja vanhempia. Siis näin. Mutta että tässä niin puhutaan äitien päivän johdatuksella siitä, että kuinka äidit näkee. Mä näen omassa äidissäni, rupeen katsoa oikeastaan ehkä äitiä sillä silmällä, että minkälainen hän on vanhempia. Mä olin nuori, mä katsoin vanhempia, että minkä hänen musta tulee isona. Mä katsoin isäni ja äitiä, että tollaiset piirteet mulla tulee olemaan, että hyvin niin kuin, että me nähdään isässä, me nähdään meidän taivaallisessa isässä piirteitä. Kun sanotaan, että katsotaan Jeesusta. Jeesus sanoi, että joka on nähnyt minun, on nähnyt isän. Kun kysyttiin, että hänkö meille isä, minkälainen isä on. Mutta ehkä mä 3 vuotta ollut teidän kanssa, mutta eikä vielä ymmärrä, että joka on nähnyt minun, on nähnyt isän. Ja joka katsoo Jeesusta, se on hänen elämän Jumalan olemukset, säteily ja kuva. Hän on täydellinen Jumalan kuva. Ja kun me katsotaan Jeesusta, niin me muututaan hänen kaltaiseksi. Ja me nähdään, että toi on mun isäni, tyyli on tällainen, hänen luonteensa on tällainen. Ja se on myös meidän hengellisessä DNAssamme se sama perimä, se sama luonne, se sama Jumalan luonne on meissä. Ja Jumala on hyvin moninainen. Mä vain vähän pyhäkoulun opetukseen tässä ihan aluksi. Kyllä päästään. Itse asiassa meillä on vähän erilainen käänteinen järjestys tänään, kun Anne tänään julistaa. Ehkä. Katsotaan. Lähdetään tuossa ylistämään, että otetaanko me sitä enemmän ylistystä lopussa vai alussa. Mutta herra johdattaa. Mutta kaikilla on käsi. Siinä on 5 sormea. Täällä ei ole onnettomuuksissa ennen. 5 sormea. Pyhäkoulussa puhutaan evesolaiskirjasta, mitä kanssa luen sieltä. Tämä kuvaa sitä Jumalan kuvaa. Evesolaiskirjat 3:17-19. Sitten on siellä, puhutaan niistä 5 virasta. Mä otan siitä, että kaikki tiedätte, kun Jumala antoi apostoleja, profeettoja, evankelistoja, opettajia ja paimenia tekemään pyhän täysin valmiiksi. Eikä siinä ole tämmöiset Jumalan ominaispiirteet on näissä palveluvirroissa. Niin kuin viime viikolla, kun meillä oli täällä tämä evankelointikampanja. Meillä on hyvin selkeitä evankelistoja täällä puhumassa. Että siitä nähtiin sellainen palo. Mennään, mutta se on vain yksi osa sitä, että se näyttää nyt. Älä nyt näy sitä! Tämä on siis evankelista. Mutta lähdetään näin eteenpäin, että meillä on 5 virkaa sormissa, niin meillä on siellä apostoli, joka oli ensimmäinen, kun Jeesus asetti apostoli. Se on semmoisia, jotka vähän toimii kaikissa viroissa. Voi vähän olla opettajana, vähän evankelista, vähän sitä ja vähän tätä. Kuitenkin on siellä laskee perustaa. Ne on hyvin perustavanlaatuisia, niillä on vähän kaikkea, mutta ne ei ole niin vahvasti jotakin tiettyä. Mutta apostoli on semmoinen, että se liikkuu välissä kaikissa voiteluissa tai viroissa tai tällaisessa. Se on apostolin tehtävä, laskee se perusta kaikilla tasoilla. Sitten siellä on se etusormi, kun osoittaa, näin sanoo Herra, se on se profeetta, joka osoittaa, se on hyvin terävä, semmoinen, joka osoittaa, että jotain herkkää kohtaa, sussa voi olla joku asia, kun nyt täytyy tehdä parannus tuohon, täytyy vähän tökätä tuohon, että ai se sattuu, että se on tuo profeetta, se on semmoinen niin kirurgi, joka viiltää ja osaa ottaa sen tarkasti sen asian. Syövä pois. Niin, ei mennä siellä moottorisaan kanssa, vaan mennään siellä veitsen kanssa tarkasti. Se on se profeetta. Sitten on se evankelista, joka on kuva sitä pisimmän keskimmäinen sormi, joka on se, joka menee eteenpäin ja on koko ajan menossa eteenpäin ja koko ajan mitä tavoittaa. Sitten meillä on tämä, missä on meidän tuota vasemmassa kädessä, kun on tää nimettömässä on tää sormus. Jos on naimisissa tai kihloissa, niin se pannaan nimettömään se sormus. Joku sanoi, että tästä sormasta menisi suoraan tällainen suoni sydämeen. En tiedä, onko siinä perää, mutta tänään se kuitenkin ajatellaan, että se on se, joka on kihlattu niin kuin seurakunnan paimen. Joka on se paimen, on se seurakunnan hoitaja ja vastuussa niistä. Ja me sieluimme paimen. Se on se paimen, joka on kihlattu sen seurakuntaan. Se on se, joka huolehtii ja pitää kaikilla tavalla huolta siitä. Sitten meillä on tämä, joka kaivaa korvasta vaikutus pois, tämä opettaja, joka
mikäli vähän on mikäkin. Mutta Efesolaiskirjassa puhutaan, eli nämä kaikki siis kuvaa Jumalan luonne, että Jumala on näitä kaikkia. Mm. Ja seurakunnassa pitäisi olla nämä kaikki. Jumala haluaa, että seurakunnassa toimii niin kuin Antiokian seurakunnassa toimii profeettoina ja opettajina tietyt henkilöt. Ja siellä oli varmasti paljon muitakin. Paimen oli semmoinen, mitä ei ihan ensimmäisessä seurakunnassa ollut, koska Paimen ei saanut olla vastakääntynyt. Hän piti olla vähän kasvanut ja saanut opetusta. Sen takia käskettiin laskea ne vanhimmistot siihen seurakuntiin siellä vaiheessa, koska Paimen ei ollut vielä kasvanut siihen tehtäväänsä. Mutta ne tuli sieltä. Paimen on yksi. Ja näin Jumala haluaa, että me oltaisiin kaikki näistä viidestä virasta, näistä viidestä palveluvirasta osallisia. Amen. Että meissä, kun ne tekee taas seurakunnan valmiiksi palveluksen työhön, että seurakunta olisi se Jumalan näköinen. Olisi, siinä olisi se apostolinen pohja, perusta on kunnossa. Sitten siinä on se profeetallisuus, se on, ymmärtää sen. Siis katsotaan tässä se Efesolaiskirjeen kohta, mihin mä viittasin. Efesolaiskirje 3, 17-19. Tämä on näistä rukouksista, mistä mä taas siteeraan, että muistakaa lukea kotiläksön Efesolaiskirje 1 ja 3. Niin, että Kristus asuisi uskon kautta teidän sydämissänne, rukoilen, että te rakkauteen juurtuneena ja perustuneena voisitte yhdessä kaikkien pyhien kanssa käsittää, mikä on leveys, pituus, korkeus ja syvyys, ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkia tietoa ylempänä. Näin te tulette täyteen Jumalan kaikkia täyteyttä. Eli seurakunta tulee täyteen Jumalan kaikkia täyteyttä, kun on nämä kaikki elementit siinä. Ja mitä tässä nyt puhutaan? Mitä on leveys? Leveys on se, että meillä on se laahaja alue, semmoinen paimenen tehtävä. Että otetaan kaikki nyt tänne ylös nämä. Otetaan tämä profeettana ensin, josta kun tuli tässä ensin vastaan. Profeetta on kautta ylöspäin. Se on se kirkkautta kautta ylöspäin, korkeus. Jumalan kirkkaudessa. Sitten apostoli on se, että juuret syvällä, se on se alaspäin. Nyt juuret pitää olla vahvat. Ei saa olla vaan siellä pääpilvissä, vaan pitää olla myös siellä maassa. Se siellä juuret on siellä Kristuksessa. Ja se on se apostolin tehtävä. Että se juurruttaa seurakunnan siihen Jumalan sanaan. Yes. Ja sitten on se evankelista, joka menee, se pituus, se menee pisimmälle, se tavoittaa ne ihmiset siellä. Ja se lähtee koko ajan. Se on pelkästään evankelista seurakunnan johdossa, niin se viiskaa seurakunnan äkkiä henkilöä, kun ne on jatkuvasti menossa. Aina mennään ja koskaan ei päästä niin kuin sitä pelastussanomaa pidemmälle. Ja ollaan vähän siinä niin kuin nilkkavesissä vaan, niin koskaan ymmärrätte sen, että jos on tämmöinen yksi tämmöinen virka, joka hoitaa. Olen nähnyt siis sellaista, jossa on evankelista paimenena tehtävässä ja se on semmoinen hiki lentää ja se on kauheeta. Sitten loppuun ihmiseksi ihmiset palaa loppuun, kun ei ne jaksa tehdä niin. Se evankelista on se voitolla ja virta päällä, mutta miksi ei vaikka samoissa? Miksi ette ole samanlaisia virtailijoita kuin minä? Että miksi ette mene samassa voimassa, kun ei kai ole evankelistoja, mutta kaikissa meissä pitää olla se evankelinen virta. Kaikki on pieni evankelista. Niin. Ha. Sillä halleluja. Joo. Sitten sitten on se paimen, joka haluaa sen pysyvyyttä, keskinäistä yhteyttä, semmoinen sivuisen leveys. Ja me olemme yksi seurakunta, me olemme siskoja ja veljiä keskenämme. Se tuo sen yhteyden siihen, että koko on sen lauman. Se on se leveys. Ja siinä oli sitten nämä korkeus, pituus, leveys ja syvyys. Ja sitten, oppisimme, mitä siellä sanottiin, se viides opettaja. Ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden. Ja opettaja hoitaa sen sitten, että me opitaan tuntemaan Kristuksen rakkaus. Nämä viisi virkaa, ja niin me ollaan sitä mieltä, meillä on se näky siitä, että nämä viisi virkaa pitää toimia seurakunnissa. Amen. Että seurakunnassa tulee tasavaa, vaan semmoinen väkevä ja täynnä Kristuksen täyteyttä. Yes. Että me näytetään sitä meidän isältämme, meidän äidiltämme, me näytetään siltä. Koska näin Jeesuksessa oli nämä kaikki virat toiminnassa. Että me ollaan Jeesuksen näköisiä. Ja niin, me halutaan palvella ja rukoillaan, että me saadaan kaikkia näitä virkoja täällä käymään. Niin tulee näkyviin oikein, minkälaisia ne on. Ja jokainen saa jostakin jotakin. Halleluja. Mutta sitten mennään ihan, mä en päästä vielä sen enempää aikaa siitä. Mä katsotaan nopeasti tämä viikko-ohjelma läpi. Rukoillaan rukousaiheet ja sitten päästetään Katja tänne auttamaan meitä ylistyksessä. Halleluja. Mutta nyt siis on 12. päivä. Aamen. Äitien päivä. Ja tuleva viikkohan meillä on nyt ihan normaali.
lukee tämä pienryhmäilta täällä kello 18, keskiviikkona leipähuoneilta kello 18, torstaina rukouskokous kello 18, Lauriinpuja 3-5. Ja sitten lauantaina on Lammilla, jotkut oli Lammilla viimeksi, siellä oli näitä rajaloiden täällä nuorisoseuran talolla oli tämmöinen ylistystapahtuma työväen talolla. Eli jos haluatte, niin lauantaina kello 15 on siellä tilaisuus ja täältä voi sitten järjestää autokyytiä, jos ei sellaista ole ja haluatte mennä. Me ei valitettavasti päästä silloin mukaan, mutta jos haluatte, niin olette Hannua, joka informoida ja kysyä, että millä voisi päästä kulkemaan sinne. Se on Lammilla kello 15. Ja sitten meillä on tuossa, nyt täytyy laittaa nyt Facebookin mainos siitä, mutta 26.5. on viimeinen toukokuun sunnuntai. Meillä on silloin tuossa Rene Laulajainen tänne pitämään konsertin. Olette ehkä kuullut hänen musiikkiaan. Yksi hänen laulustaan on meillä on semmoinen kantava. Me ollaan sen laulun kautta kylvetty Jumalan sana meidän lapsiin. Se on psalmi 91. Ihan suoraan Raamatun tekstiä. Laulettu joka ilta meidän lapsille, joka ikisellä lapselle, ihan joka ilta laulettu sitä. Niin se on niin iskostunut jo niin kuin se Jumalan suojus ja turva. Ja tämä Jumalan sana on siellä selkärangassa ja kun ne kasvaa, niin se tulee Jumalan sana. Joka ikinen ilta on laulettu sitä. Se on tosi siunannut, tosi paljon siunannut meitä. Ja me uskotaan, että Renellä on paljon hyvää musiikkia laulua meille. Ja me voidaan nauttia ja syödään yhdessä tässä sitten vielä sen jälkeen. Ja, mutta muistakaa sitten, levittäkää sanaa, mennään se Facebookiin. Se on se mainos. Niin. Mä voin laittaa lisää. Kevätjuhla. Niin, sä voit laittaa, mä lähetän sulle sen mainoksen. Joo, onko sulla sen kuva? Mulla on tuolla jo tehtyä. Siinä on melkein. Ja se on 26.5. Rene laulajainen täällä ihan normaali sunnuntaina sitten. Halleluja. Siitä voisi panna lehteenkin pienen ilman. Joo, mä laitan sitä menoinfoon ainakin viesti. Kiitos Jeesus. Ja nyt on sitten meillä ihmisiä, jotka on kääntynyt Jumalan puoleen. On kiitos aiheita, että asiat menee eteenpäin. Se on hyvä, koska Jumala menee eteenpäin. Aamen. Ja jotka seuraa Jumalaa, niin nekin lukee automaattisesti eteenpäin. Ja halleluja. Kiitos ja kunnia Herralle, niin kuin tässäkin lukee. Ja täällä on joku, joka on tippunut 8 metrin rakennustelineen ja tämä polvilumpi on kääntynyt jalan toiselle puolelle. Aijaa. Rukouksessa on tapahtunut ihme, ei tarvitsekaan leikata. Kiitos Jeesus. Halleluja. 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 Mahtavaa. Jeesus tekee. Impossible. Ja sitten on paljon rukousta ihmisten pelastuksen ja parantumisen vuoksi. Huomaa, että näissä puhutaan paljon, että annettaisiin sitä ja annettaisiin, että Jumala antaisi. Mutta siinä on tämä, että meidän täytyy ymmärtää, että Jumala on jo antanut meille kaiken. Älä sanoa, kun sanoo. Mitä elämä on. Että Jeesus, otetaan vastaan se. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos. Että nyt kosketus sitä vapautta ja eheytystä. Kaikki se on annettu meille. Tarjottu meillä. Se on pöytä katettu ja otetaan se vastaan uskoa. Koska me ei nähdä sitä meidän silmillä, meidän pitää se uskon kädellä ottaa vastaan. Yes. Mutta Jumala on antanut sen meille, ojentanut kätensä meille ja kolkatalla ja hän on tahtonut antaa kaiken sen synnitanteeksi ja vapautuksen kaikista sairauksista ja ahdistuksista ja yksinäisyydestä. Mutta otetaan nämä ihmiset tarvitsee rukoilla. Tilanne on semmoinen monilla, että kun on painetta päällä, ei jaksa rukoilla, ei jaksa niin kuin huokaa vaan. Jumala tulee huokauksetkin, mutta me halutaan auttaa heitä ja julistaa ja ennen kaikkea vastustakaa perkele, että sitä pakenee. Koska se on se, joka varastaa, tappaa ja tuhoaa. Ja meidän tehtävä on vastustaa sitä, ei vaan katsoa vierestä, vaan meidän seurakunnan autoriteetillä me tehdään se, me vastustamme sitä. Ja Jeesuksen nimessä noustaan ylös yhdessä ja nostetaan nämä ihmiset Jumalan puoleen. Halleluja, Isä. Isä rakas, me kiitetään siitä, että sun kätes on pitkä käsi, sun voima on väkevä voima, jolla sä herätit Jeesuksen kuolleesta. Se sama voima, sama pyhä henki, joka sä vuodetit helluntai-päivänä. 2000 vuotta sitten sama pyhä henki vaikuttaa täällä maan päällä edelleen. Ja Herra, me otetaan uskossa kiinni niistä, näistä aiheista, mitkä meidän käsiin on tullut, mitä ihmiset on huutanut sun puoleen ja kirjoittanut paperille. Me tuodaan näissä sulle perastusta, parantumista, vapautumista. Herra, kosketa sun käsivarras, kosketa. Avaa heidän ymmärryksensä, avaa heidän ilmestyksen viisauden henki ymmärtämään, että he ovat jo saaneet sen ja ottavat sen vastaan. Ja Jeesuksen nimessä me nuhtelemme kaikkia vihollisen voimaa. Me nuhtelemme sinua sairaus, me nuhtelemme sinua ahdistus, me nuhtelemme sinua yksinäisyys, pelko, kaikki puutteenalaisuus. Me nuhtelemme sinua Jeesuksen nimessä. Ja me käskemme sinua väistyä. Väistä
näistä ihmisten elämästä. Väisty pois, peräänny, pakene. Yes. Jeesuksen nimessä me julistetaan täyttä Jumalan täyteyttä näille ihmisille, täyttä eheytymistä, täyttä vapautumista, täyttä pelastumista kaikilla elämän alueilla. Me julistetaan sitä, julistetaan näille ihmisille, me julistamme, sinut on parannettu, sinut on vapautettu, sinut on pelastettu Jeesuksen nimessä. Ota vastaan Jumalan voima. Kiitos Herra, että sä tänään herätät näitä ihmisiä, sä kosketat näitä ihmisten sydämiä, kosketa heidän sydäntään, kosketa sitä maaperää ja kosketa sun hyvyydellä, sun armolla, sun rakkaudella, kosketa näitä ihmisiä Herra Jeesuksen nimessä ja lähetä ihmisiä Herran puolen luokseen, jotka voivat välittää sun viestiä, sun sanas heille, sun kosketustas. Halleluja, Jeesuksen nimessä. Ja kaikki kansa sanoi, amen, halleluja. Otetaan tässä ylistystä heti alkuun ja mä pyydän taas. Kaikki hyvät lahjat ja täydelliset annit tulevat ylhäältä valkeuksien Isältä, jonka työnä ei ole muutosta eikä vaihtelua pimeyden ja valkeuden välillä. Kaikki hyvät annit. Halleluja. Miten tää on sitä mitä päin? Eikä tässä nyt ole kaikua murheista. Ota se kaiku. En osaa ottaa. Ei kun toi tänne. Kyllä se Dani ja sieltä juokse. Joo, ei yhtään saa olla kaipua, kun mulla on semmonen ääni. Laulaessa kyllä. Halleluja, kiitos Jeesus. Tällaisia on, kun ollaan Pyhän Hengen johdatuksessa, niin sitten ollaan Pyhän Hengen johdatuksessa, niin sitten saarnakin on periaatteessa jo käyty läpi kertaalleen. Niin se menee. Uutta vielä. Niin, mutta siis niin kuin ymmärrätte, niin se menee näin. Tuossa kun ylistettiin, niin ennen kun lähinnä niillekin, jotka katsoo jälkeenpäin tätä tallennetta, niin tuossa kun ylistettiin, niin meidän ylle tuli profetaalinen ylistys. Mitä se on? Se on sitä, kun Jumalan henki antaa lahjana uutta, mitä ei ollut ennen. Ja nyt sitä ei sitten kukaan tallennanut tietenkään. Koska mä kielsin. No niin, tässä sitä ollaan. Seuraava kerran, niin pistäkää joku kännykkä salatallennus päälle. Koska niin sit se on hirveän kiva niin jälkeenpäin kuulla itteensä, että menikö se ihan millaisena. Mihin sä oot lähes? Äitienpäivä kahvi. No näin se äiti. Oma mamma luo. Maailmalle kusuja. Joo. Oot rakas. Niin sinäkin olet. Kiitos. Se on oikein, että me pidetään huolta meidän, mutta sä sait saarnan, niin kuin mä sanoin. Se meni tuli jo se saarna tässä. Se oli tämä. Se oli tässä. Kiitos. Ihanaa. Aivan mahtavaa. Niin tälleen se menee, että toisella pitää, mutta äitiä pitää tänään käydä tervehtimässä, jos sellainen on tällä niin planeetalla. Ja mun lapset ei nyt tullut mua tervehtimään, hävetkää. No ei. Mä tiedän, että tuutte taas. Sitten me juhlitaan, kun te tuutte. On asioita ja on asioita, mitä joskus täytyy hoitaa. Mä en ole kiinni päivissä. Itse asiassa ennen mä olin sellainen jouluhullu ihminen. Se piti olla täydellistä. Kaikki piti mennä justiinsa silleen, kun minä olin ajatellut. Kunnes mä huomasin, että ei sen tarvitse mennä niin kuin minä olen ajatellut. Itse asiassa se juhla on silloin, nyt tänä vuonna kävi niin, että mä sain täydellisen joulun muutama, olisiko edellisvuonna. Meillä oli kaikki paikalla, kaikki lapsenlasta myöten, kaikki oltiin joulupöydässä, kaikki oli mun kanssa samassa pöydässä, se on ennen kaikkea minä siinä nyt sitten tarvitsin tämän täydellisen joulun. Halleluja, Jumala antoi mun kokea sen. Se oli valtava siunaus. Kiitos Jumalalle. Mutta sitten seuraavana jouluna oli näin, että ei päässytkään tulee, oli töitä ja muuta. Niin sitten kun ne tuli ennen joulua käymään, niin me tehtiin silloin hyvän ruokaa. Meillä oli silloin se yhdessäolo ja rukous ja hetki ja ylistys ja kiitos ja lahjoja jaettiin ja kaikkea. Niin että mitä sitten, jos sä just sinä päivänä pääset tapaamaan äitiä tai jos sä just sinä päivänä pääset isänpäivänä, niin tehdään se silloin kun meillä on se hetki. Amen. Ja arjessa, joka päivä. Halleluja. Ollaan joka päivä lähimmäisiä toinen toisellemme, eikä vaan siellä juhlapäivänä. Joo. Että kyllä mä oon tyytyväinen, että ei lapsille mitään moitteita, mutta te olette rakkaita ja te olette muista. Joo.
täytyy korjata vitsejä, koska kaikki ei aina niin huumoritietoisia. Tai sitten mä aliarvioin ihmiset, ehkä ne ovat erittäin huumoritajuisia. Tuossa kun ylistettiin, niin lähinnä niille, jotka katsoo tallennetta, niin mä ihmettelin, kun mä seisoin tuossa noin ja Katja johti ylistystä ja mä yritin tukea sitä jollain tapaa. Ja sitten mä näin yhtäkkiä sellaisen, että mikä tää nyt on. Se tuli sopivasti just tuohon kameran tälle puolelle. Ja sellainen niinkö tumma, paksu, niin kuin jotain samettia, mutta siinä oli, mä näin, että siinä oli jotakin väriä, mutta mä koin, että se oli niin pimeässä, että mä en nähnyt niitä värejä kauheasti. Siinä oli jotain, niin kuin, se näytti vähän niin kuin lilaa tai semmoiselle, mikä sinipunainen, jota joo. Ja niin mä ihmettelin, mikä tää nyt, että se tulee mun ympärille, että kaikki, mitä tulee niin kuin Jumalasta ja näin, niin se on hyvä, että mikä tää niin kuin on. Et miksi musta kuitenkin tuntuu siltä, että se niin kuin jotenkin tulee ja kiertyy mun ympärille näin. Ja sitten Katja alkoi kertoa sitä omaa näkyänsä. Kuinka siellä oli siellä valtaistuimen edessä oli niitä riepuja ja ne oli niitä omia tekoja ja näin. Ja sitten mun tässä tilanteessa, niin nämä menee ihan niin kuin luvit päällekkäin näin. Ja sitten mä niin kuin näin, siinä mentiin eteenpäin, sä juisit siinä vapautta, me päästiin sen ylistyksessä eteenpäin. Ja sitten mä niin kuin näin, kun se päästiin eteenpäin, että se mikä oli siinä, niin se vedettiin niin kuin alas. Ja sitten sieltä mitä aika tulee, sieltä tuli näitä kevään värejä, näitä ihania kevyitä vaaleansinistä, vaaleanvihreitä. Se oli niinku sellainen, sellaista niinku kevyttä silkkiä vaan, tiedätkö, sellaista, mikä on niinku tuulessa vaan hulmua. Ja ei ole yhtään painavaa, eikä yhtään ahdistavaa, eikä tarvinnut yhtään kysyä, mikä tämä on. Mä tiesin heti, että siinä on elämä, uutta tulee, uutta syntyy. Ja siinä on morsiamen värejä ja siinä on vaikka mitään ihanuutta kaikkea, mä heti ymmärsin. Että tämä on se, millä se kevyt. Ja sitten Katja myös sanoi sen sananpaikan, että Jeesuksen ies on sopiva ja kevyt, että se ei ole raskas eikä painava. Ja sitten mä niin tajusin, että sehän oli se esirippu tietenkin. Ja siellä oli pimeä siellä kaikkein pyhimmässä, kun siellä ei ollut mitään valoa, niin sehän ei mä en nähnyt sen väriä. Ja sehän Jeesus ristillä, kun hän oli, ja huusi, se on täytetty. Niin sillä hetkellä oikeasti, fyysisesti kaikkein pyhimmässä revättiin se rippu alas, se verho alas, mikä erotti siitä tilasta, missä Jumala asui. Halleluja! Niin se oli se vanha esirippu, se vanha riepu, se mitä ne lain kautta yritetään myöskin suorittaa. Ja sitähän se suorittaminen on, että me yritetään suorittaa. Ja se oli semmoinen samettinen ja paksu, sellainenhan se oli. No nyt mä oon nähnyt sitten senkin. Halleluja. Ja se jäi sinne roikkumaan ja vasta pieni isä toi pois. Ja sitten lopulta se joku raahasi siitä pois. Vapaan joku enkeli raahasi sen pois. Että se semmoinen keveys ja sellainen, mikä on niin helppo, että joku kesän vaate, joka on sellaista ohutta silkkiä. Ja sellaista niin kuin se peittää ihanasti, mutta se ei hiosta eikä paina. Niin sellainen annettiin, halleluja. Se on se vanhuskauden, Jeesuksen vanhuskauden ja siinä oli myös muita värejä, koska valkoisessa on niin kaikki väri. Kirkkaassa valossahan on kaikki värit, jotka sitten prismassa erottuu eri sateenkaarin sävyiksi. Niin tavallaan siinä on ne kaikki. Sä saat olla just sellainen kuin sä oot. Että sä oot väärän värinen tai väärän rotunen tai sun sielu ei ole. Siis Jumala käyttää kaikkia. Me tarvitaan ne kaikki, että tulee se yhteys. Tapio aina rukoilee rukouksia, että me yhdessä ymmärtäisimme. Ja siinä tulee se Jumalan kirkkaus ja Jeesuksen rakkaus ja kaikki. Että me yhdessä. Ja näinhän me nyt, me näemme tässä, että Jumala täydentää toinen toista, puhuu samaa asiaa. Ja siinä on jotain, että se meille, se on nyt tälle seurakunnalle nyt. Et niin kuin me todella annetaan ja riisutaan meidän sydän paljaaksi. Annetaan ne vanhat omat yritykset pois, vanhat puurtamiset pois ja kaikki se, mitä vihollinen meitä syyttää, se pois, koska se on pois. Jeesus pois otti maailman synnin. Halleluja. Ja nyt meillä on se esirippu pois sitä edestä ja me päästään suoraan sinne ja saadaan sen Jumalan lahja vanhurskaus. Mikä ihana sana. Lahja, vanhurskaus. Ei voi mitään tehdä. On joulupaketti, että vastaan vaan. Älä jätä sitä pakettia, avaa se hyvänen aika. Halleluja. Sieltä löytyy vaikka mitä aarteita. Niin, mutta kun mun elämässäni on nyt tää, niin on tää ja tää. Niin eikö me heitetä Jeesukselle kaikki me huoletkin, niin kuin me laulamme. Niin kuin Katja laulaa. Heittäkää kaikki murheenne minun päälleni. Minä pidän teistä huolen. Amen.
Ja oikeastaan tämä mun saarna, niin tämä tuli siitä, kun mä oon kuullut noita, tuolla oli semmoinen profetallinen tapaaminen Helsingissä, tuolla Ilmestysmaja, jos tiedätte, Juhana Tunturipuron kutsumana, niin kuuntelin niitä sitten viime viikonlopun jäljiltä, kun ne oli mulla semmoisella tallenteella, sain ne. Ja siitä tavallaan kumpus tämä ajatus, mikä mun yhtenä aamuna, tämä on 6.5. mä oon kirjoittanut päiväkirjaan, että Jumala ei ole se, joka estelee, Jumala ei ole se, joka jarruttaa, Jumala ei ole se, joka pihtaa ja säästää. Tiedätkö, että mulla olisi kyllä, mutta mä en nyt säästä. Nyt kun on äitien päivä, niin puhutaan tästä, että äidin rakkaus, se on kaikkein lähimpänä, pitäisi olla kaikkein lähimpänä Jumalan rakkautta, joka on agape-rakkaus. Ja mikä se agape-rakkaus? Oikeastaan meidän Suomessa on vain yksi sana rakkaudelle, mikä on tosi kellää. Koska jos mä sanon jollekin veljelle, että mä rakastan sua, niin mä ymmärrän heti väärin, koska se sana on vain yksi sana. Mutta jos mä sanoisin, että minä agape sinua, niin kukaan ei muistisi mitään, että onpas siinä ihana sisar, että jumalallisella rakkaudella hän rakastaa tuota veljeä. Niin. Siinä on ero. Ja jumalallinen rakkaus, siellä sanotaan tämä Johannes 3.16, pienoisevankeliumi, jonka jokaisen suomalaisen pitäisi tietää. Ja jos se ei tiedä, niin se on kyllä meidän häpeä. Meidän pitäisi saada se joka kouluun, joka ikiselle oppilaalle, joka ikiselle nuorelle, että ne tietää, että sanotaan Johannes 3.16. Ja siinä sanotaan, että sillä niin on Jumala maailmaa agapee rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka uskoo Jeesukseen, hukkuisi, vaan hän olisi jälkeen elämä. Ja siinä ei sanota, että niin paljon Jumala maailmaa rakastaa, se on väärä käännös, jos sanotaan niin paljon, vaan se agapee tuo esiin sen laadun, sellaisella rakkauden laadulla, joka antoi oman poikansa. Ja sitten sanotaan, että tämä Jumalan agape rakkaus on vuorattu mun sydämeeni pyhän nimen kautta, joka on mulle annettu. Mutta miten, siis ongelmahan on nyt se, että jos en mä tunne sitä rakkautta mun tunteissa, se ei olekaan tunne, vaan se on fakta, se on niinkö semmoinen juttu, että aurinko on aurinko ja kala on kala ja koivu on koivu, niin se on sellainen totuus, että Jumalan rakkaus on vuorotettu. Se on niin kuin fakta. Me yritetään viedä nämä faktat monessa asiassa, mutta ei anna pois niitä. Niin mennään taas siihen luomiseen, joudutaan aina siihen luomiseen. Aina joudutaan siihen, että minä olen nainen. No joo. Kiitos Jeesus, että tänään on nainen puhumassa tässä seurakunnassa, koska tänään on äitien päivä, halleluja. Ja äidit opettaa lapsilleen Jumalan sanaa, halleluja. Ja me olemme kaikki toistemme opetuslapsia siinä mielessä, että Jumala antaa toiselle toisen asia ja toiselle toisen asia. Ja sitten me tullaan yhteen ja me opitaan yhä enemmän Jumalasta. Semmoista isällisyyttä ja äidillisyyttä, halleluja. Sitä millä me ollaan Jumalan tyttöjä ja Jumalan poikia. Se on meidän tehtävä täällä maan päällä. Olla Jumalan tyttö ja Jumalan poika. Kiitos, Jeesus. Se on helppo homma, eikä voi itse tehdä muuta kuin ottaa se lahja vastaan. Lahjana vastaan. Eli Jumala ei ole se, joka estelee, pihtaa, nuukailee, koska juurikin tämän takia, koska Jumala jo antoi ainokaisen poikansa. Eikö hän antaisi kaikkea muuta? Jos mä rakastaisin jotain niin paljon, että mä antaisin oman poikani, niin mulla ei olisi millään mulla enää mitään väliä. Mä sanoin jos, koska mä en väitä rakastavani ketään niin paljon. Mutta se on kyllä totta, että tässä kohtaa mä ymmärrän sitä agape-rakkautta, kun olen Jumalan armosta saanut olla äiti, niin mä ymmärrän, että jos mun lapsille, jos se olisi vaihtoehto, että kumpi saa elää, minä vai mun lapsi, niin mä en hetkeäkään miettisi. Mä lähtisin kirkkauteen sillä hetkellä ja lapsi saisi jatkaa työtään täällä. Ensinnäkin hän on nuori, hän tekee tosi hyvää työtä evankeliumille. Halleluja. Mutta siis se, että siinä näkee sen rakkauden, mikä Jumalalla on meitä kohtaan. Niin se todella on lähellä, se on lähellä äidin rakkautta. Mutta koska mä olen vajavainen ihminen ja me ollaan vajavaisia äitejä, me ei koskaan tule täydelliseksi eikä tarvitse tullakaan, koska hän on täydellinen. Ja
korvaa meidän rakkaille lapsille sen, missä me ollaan oltu vajavaisia. Että kaikki syyllisyys Jeesuksen nimessä kanssa pois. Asiat pitää selvittää ja puhua ja pyytää anteeksi puolin ja toisin. Juu, se on kristillistä. Mutta silti niin on sellaisia juttuja, mitä me ei olla osattu olla. Me ei olla osattu antaa, me ei olla ymmärretty. Me ollaan itse ollut rikkinäisiä. Niin halleluja, parantaja parantaa. Ja hän on myöskin äitillinen Jumala. Minä en väitä, että Jumala on nainen. En väitä. Nyt kaikki harhaopit, olkaa hiljaa. Minä väitän, että Jumala on isä, mutta hän on äidillinen. Hänessä on molemmat. Koska kun Jumala loi ihmisen, hän loi ihmisen omaksi kuvakseen. Ja jälkeenpäin hän erotti miehen ja naisen. Eli hän on, minä olen, niin hän on myös se huolehtiva äiti. Mä koin sen hyvin konkreettisesti silloin, kun mun äiti meni kirkkauteen, niin mä koin sen, että mulla oli se orpous. Se meni hyökätä mulla se orpouden henki. Se tyhjä olo. Se oli niin tyhjä olo. Mä tunsin sen hetken, kun äitillä meni niin, että hän ei saa kontaktia tässä maailmassa. Mä tunsin sen fyysisesti, että nyt en saa kontaktia hänen enää. Se oli ihmeellinen tunne. Ja se orpouden henki yritti hyökätä mun päälle. Mutta sitten mä istuin olohuoneessa sohvassani, ja itkin sitä isä Jumalalle, niin mä koin, kuinka Pyhä Henki antoi mulle sanan paikan, että Jeesus sanoi näin, että minä en jätä teitä orvoiksi, vaan minä tulen teidän tykönne. Ja siis Pyhä Henki tuli siihen. Ja Pyhä Henki oli sellainen äidillinen rakkaus mun ympärillä. Ja mä tajusin, että tämäkin rakkaus on täytetty Jeesuksessa, Kristuksessa ja Jumalassa. Halleluja. Ja mä sain lohdutuksen. Ja se tyhjä paikka täyttyy Jumalan Pyhän Hengen läsnäololla. Että jos sun elämässä on hylkäämistä, jos sun elämässä on niitä riepuja, jotka joku muu on sun päälles laittanut, kelpaamattomuutta, hylkäämistä, ja sun äiti on toiminut väärin, ja sun isä on toiminut väärin, ja sulla ei ehkä ole ollut jompaa kumpaa tai kumpaakaan, niin ne kaikki asiat ihan oikeesti. Niin Jeesus otti sen pilkan, häpeän, orpouden. Hän huusi, miksi minut isä hylkäsit. Hän otti sen hylkäämisen, että hän voisi antaa sulle iankaikkisen yhteyden isän ja hänessä olevaan äitiin. Halleluja. Kiitos Jeesus. Tämä on niin mahtavaa. Se on niin mahtavaa. Ja hän ei ole se, joka pidättää. Hän ei ole se, joka estää. Hän antoi. Me luetaan Johanneksen, että mä puhun täällä ihan omia, niin otetaan täältä Johanneksen kolmonen. Mä haetan mun tästä tämmöisestä nykyaikaisesta. Johannes 3, missä myös on se Johannes 3, 16 oli siellä, mutta me katsotaan niin Johannes 3, 34. Mitä sinne mä oon laittanut? Niin täällä sanotaan tämä, että hän, jonka Jumala on lähettänyt, puhuu Jumalan sanoja, sillä Jumala ei anna henkeä mitalla. Niin tämä iski mulle tämä, että hän ei anna henkeä mitalla. Tietysti siinä puhutaan Jeesuksesta, jonka Jumala on lähettänyt, niin hän puhuu Jumalan sanoja. Ja jokainen meistä, joka siteeraa Jeesusta ja on syntynyt uudesti ylhäältä, niin me puhumme Jumalan sanoja. Silloin me puhutaan sitä samaa. Ei vaan samalla asioilla, samalla sanoilla, mutta me puhumme Raamatun mukaisesti. Me puhumme Jumalan sanoja. Halleluja. Niin se vaan on. Ja Jumalan sanassa on muuten voima. Halleluja. Se muuttaa ihmisen. Halleluja. Se herättää kuolleet jopa. Niin tässä sanotaan, että hän ei anna henkeä mitalla. Eli Jumala ei ole, niin kuin puhutaan Pyhästä Hengestä esimerkiksi. Niin Jumala ei ottanut desilitran mittaa. Että toi on sen arvon, että tolle annetaan nyt yksi desilitra. Ai, tossa on tommonen juttu. No annetaan tolle 2 desiä. Hän ei anna Pyhää Henkeä mitalla. Mitä Jeesus teki? Hän lähetti koko persoonan. Koko persoona. Halleluja. Hän antoi kaikki. Se on kaikki tai ei mitään. Niin se on. Ja hän antoi kaikki koko persoonan. Ihanan Pyhän Hengen olemaan meidän kanssamme ja lohdutuksen henki. Halleluja, ihana. Ja me ei voida ottaa osaa Pyhästä Hengestä ja jättää loput pois.
Ei, Tapio voinut ottaa minusta vaan sitä iloista ja nauravaista puolta. Hän oli pakko ottaa se puoli, kun sanoi, anna mulla täällä rauhassa. Mä oon täällä yksin rauhassa, mä oon täällä yksin. Täällä tuu tänne nyt. Hän oli pakko ottaa sekin puoli minusta. Eikä molemmat puolet piti ottaa. Joo, ei voi vaan toista puolta. Me ei voida Jumalasta, siis pyhästä hengestä ottaa vain iloa ja rauhaa, mikä meille sopii. Ja menestystä, mikä meille sopii. Ja jättää pois pyhyys. Hänen nimensäkin on pyhä henki. Emme voi jättää pois pyhyyttä. Eikä niin sanottua Jumalan pelkoa, mä sanoisin Jumalan kunnioitusta. Hän on Jumala. Me ei voida jättää pois hänen kunnioitustaan. Mutta kun me otetaan koko juttu, niin me saadaan koko voima. Ei mitään voi jättää pois, mutta me saadaan koko se voima. Koko se kapasiteetti. Ja hän pyhittää meidät. Sekään ei ottaa sitä puurtamista. Vaan kun me ollaan hänen läsnäolossaan, sellainen kenen kanssa sä seurustelet, sano mulle, kenen kanssa seurustelet, niin semmoinen sä oot. Hetken päästä. Sä seurustelet pyhän hengen kanssa, sä olet pyhä. Halleluja! Sä olet Jeesuksen veren kautta jo pyhä, mutta sä tulet aina vaan pyhemmäksi, kun sun sielu ja mieli ja kaikki uudistuu. Jos mä seurustelen Jumalan sanan kanssa, niin se sana alkaa vaikuttaa mussa. Mutta jos mä katselen kauniita ja rohkeita, niin se alkaa vaikuttaa mussa. Ja se nyt nähdään Suomen kulttuurissa, että kyllä se vaikuttaa. Niin se menee. Nyt otetaan sitten tämä, että minkälainen pyhä henki on, mitä hänessä sanotaan. Koko paketti, halleluja, mikä ihana paketti. Me saadaan äitienpäivän lahjoja tässä. Tai me ollaan saatu, mutta me kaivetaan sitä vähän esiin. Jesaja 11, kun mä en löydä Jesaja mitään ensin. Halleluja. Ja sieltä jakeesta 1 ja 2. Mutta Iisain kannosta nousee verso ja vesa puhkeaa sen juurista. Hänen päällään lepää Herran henki. Se on siis Herran henki, sitten on viisauden henki, ymmärryksen henki, taidon ja voiman henki, tiedon ja Herran pelon henki. Herran pelko on hänen ilonsa. Niin kuin mä äsken sanoin, että ei voi ottaa vaan niin kuin iloa, että pitää ottaa myös Herran pelko. Niin tässä on sanottu, että Herran pelko on ilo. Eli siitä tulee ilo. Ne on samassa paketissa, halleluja. Niin. Aivan mahtavaa. Ja sitten hän sanoo, hän ei tuomitse silmämitalla eikä jää oikeutta korvakuulta. Se on taas tämä mitta. Hän ei katso meitä sillä lailla, ihmiset katsoo. Ja mittaili meitä ton näköinen ja ton kokoinen ja tommonen tausta. Ja tommonen suku. Ja tommonen, ei hän mittaa mitään. Tässä on taas tämä ihmisten mitalla. Me voidaan täysin unohtaa nää. Koska hän ei mittaa ihmisten mitalla, silmämitalla, eikä hän niin kuin korva kuulolta, hän ei kuuntele juoruja. Mekään ei kuulolla juoruja, mitä se toinen sanoo siitä. Mutta me tavataan itse se henkilö ja me itse otetaan selvää. Eli meidän pitää myös pyhä henki tavalla olla itse hänen kanssaan ja ottaa itse selvää. Eikä uskoa vaan, mitä se Anne sanoo, että kyllä se on viisas ja kyllä se on hieno ja kyllä se on pyhä. Sun pitää itse tutustua, ja se vaatii aikaa, ja se vaatii vaivaa, mutta se, ai että se muuttaa meidät, halleluja. Ja täällä sanotaan, että hän tuomitsee köyhien asiat vanhurskaasti ja jakaa oikeutta maan nöyrille. Tämä köyhyys tarkoittaa sitä, että mä oon Jumalan edessä tarvitsevainen. Että mä tiedän, että mä tarviin armoa. Että ilman Jumalan armoa mä en ole mitään. Ei sillä tavalla köyhä, että mulla ei ole mitään, että mä voin ketään auttaa niin raadisesti. Vaan köyhä niin, että mä olen tarvitseva, joka päivä tarvitseva. Amen. Ja kun mä olen joka päivä tarvitseva, mä joka päivä saan. Halleluja. Tuore poikelu joka päivälle. Ei ollut sitä laulua tullut ennen kuin tänään tuli, mutta nyt tuli. Joka päivälle uusi voitelu. Halleluja. Ja hän todella antoi kaiken, ja nyt hän on yhdistänyt myös, efesolaiskirjettä on paljon luettu, hän on yhdistänyt kaiken, mitä on taivaassa, siihen, mitä on maan päällä Jeesuksessa, Kristuksessa. Siis kaiken me lauletaan ja rukoillaan, tulkoon sinun valtakunnasi, maan päälle, niin kuin se on taivaassa. Itse asiassa me rukoillaan, että auta meitä vastaanottamaan sinun valtakuntasi tänne maan päälle, niin kuin se on taivaassa. Ja mihin hän yhdistyy maan päällä? Ennen hän asui siellä temppelissä, mistä mä äsken puhuin. Ei ole temppeliä olemassakaan tänä päivänä.
kun se istuu siinä penkissä se temppeli. Siinä se istuu. Pyhän Hengen temppeliin hän on yhdistänyt kaiken. Ja mä ymmärrän tästä ehkä tämän verran. Mä osaan käyttää sitä vielä vähemmän. Mutta kaikki, mitä on taivaassa yhdistetty Pyhän Hengen kautta siihen temppeliin, mikä seisoo tässä. Tän näköinen se Jeesus sitten on. Niin. Mitäkö hän sanoo tuolla meistä, kun muutenkin puhuu vaikka kato Jeesusta, kato mua. No, ylpiä ihminen. Mähän sanoin sulle jo pikkulikkana, että älä ylpisty huutaa mua niin henkivalta. Ensimmäinen asia muuten, kun mä pääsin hyvälle vanhuskaudesta, niin seuraava lause, mikä mulle tuli yksi nainen sanomaan, Anne, älä vaan ylpisty. Se soi mun päässäni aina, mä että voi että tää on ihana koko lopuikää. Jeesuksen nimessä me murretaan tommoset sanat. Me murretaan maahan tommoset sanat, mitkä käy Jumalan sanasta. Älä vaan ylpisty. Jos sä sanot, että minä olen Jumalan lapsi, minä olen Jumalan kuva. Se ei ole ylpeyttä, se on nöyryyttä Jumalan sanan edessä. Just. Älä pyydä anteeksi sitä, mikä sä oot. Jumala loi sut just tommoseksi. Aamen. Niin. Ja jos joku sanoo, älä oot tommonen, niin mä sanon, oopa. Älä oot tommonen. Niin. Halleluja. Tekis mieli sanoa sen toisen ketsihaamon sanan, että sä et voi lyödä mua, kun mä oon Jumalan lapsi. Oi, että mä oon sepe. Halleluja. Niin, me pitäis opetella uusi. Niin, että et se ei ole leukkuutta, se ei ole ylpeyttä, vaan se on nöyryyttä. Halleluja. Kiitos Jumalan laajasta. Ja se on myös samanlainen fakta, se on tosiasia. Että se on ihan samanlainen fakta, kun nykyään vielä aurinko nousee ja aurinko laskee. Että Pyhä Henki koko persoonassaan, kun hän antoi Pyhän Hengen meille, niin hän antoi koko persoonassaan hänet asumaan meidän temppelissämme. Mutta kyse on nyt siitä, kuinka paljon mä haluan antautua. Kuinka paljon mä uskallan ja haluan ja kaipaan, janoan ja luotan. Kuinka paljon mä uskallan luottaa. Ja siis minähän en luota tässä maailmassa, kenenkään muuhun, tässä maailmassa, kehenkään muuhun miehen niin paljon Tapioon. Arvokkaa miksi. Mä en tunne ketään muuta miestä niin hyvin kuin Tapio. Katsi. Siis, että sä voisit luottaa täysillä Jumalaan, niin sun täytyy tuntea hänet. Ja mä voin luoda sulle, että siinä on sulla sellainen tuttavuus, että et pety. Ei löydy kuule luurankoja kaapista. Eikä ole paha päivä. Ei ollut sitä vaihtelua. Ei ollut huono päivä töissä tänään. Ja nyt vähän tulee muita kahvetta pöytään. Ei kyllä sano ään. Tiedän miehiä, jotka muun muassa, en sanonut nimiä, mutta tiedän miehiä, jotka sanoo, että nyt muja kahvetta pöytään oli paha päivä tänään. Jos saisit sanoa, en mä loukkaantuisi, koska niin se vaan on. Ja kuuluskin keittää kahvet, kun toinen tulee töistä. Se on ihan oikein. Mutta siis se, että niin, Jumala ei ole semmoinen, että mulla on tänään paha päivä, tänään mä kiinnittelen. Joo. Ja kaikista selvitään näissä asioissa, mutta mun mielestä ei ole tehnyt niin. Saattaa kyllä olla sen näköinen, että se on kyllä väsynyt. Mutta kun tuntee toisen hyvin, niin näkee senkin ja ymmärtää senkin. Mutta jos en mä yhtään, mistä se johtuu? Me ollaan oltu yhdessä monta vuotta. Eikä me olla vaan oltu yhdessä, vaan me ollaan puhuttu ja keskusteltu ja juteltu ja paljon matkustettu yhdessä ja tehty kaikkea yhdessä. Me on tehty kaikki yhdessä. Silloin kun me aloitettiin seurakunnassa palvelemaan, niin me päätettiin, että jos Tapio on lapsityössä, minä olen lapsityössä. Jos Tapio on yhdistyksessä, minä olen yhdistyksessä. Me tehdään samaa seurakunnassa. Me saatiin sen ilman Herralta, että me nähtiin sen tiimi, että mies ja vaimo on tiimi. Että toinen ei ole pyhäkoulussa, koska sä oot nainen, niin sä olet pyhäkoulun opettamaan. Ja koska Tapio osaa soittaa rumpuja, niin Tapio on rummoissa. Me sanottiin, että juttu on niin, että jos me tehdään tätä, niin me tehdään sitä yhdessä. Elikkä sitten rummalia ei ole paikallassa, kun hän on pyhäkoulussa. Halleluja. Se toimi hyvin. Elämän sanan alkuaikoina. Se toimi oikein hyvin. Olkoon se edelleenkin periaate, että avioparit saa palvella yhdessä. Aamen. Halleluja. Jos ei sulla ole aviopuolisoa, niin mulla on siihen kyllä uskoa, että niitä löytyy. Koska mä sanoin nuorena näin, että ei sellaista miestä löydy mistään, että mulle kelpaisi. Esimerkiksi siinä oli yksi virhe, mulle kelpaisi. Koska Jumalalle kelpas. Halleluja. Jos
kelpaa Jumalalle, kelpaa mulle. Kiitos Jeesus. Sitten mä tajusin, että joo, sen täytyy olla erilainen kuin mä oon itse ajatellut. Koska sen täytyy olla rehellinen, sen täytyy olla luotettava, sen täytyy olla Jumalan pelko. Ne oli ne kolme ensimmäistä kriteeriä. Ja sitten loput oli sit jotain muuta. Joka ikisen kriteerin, mitä mä laitoin rukouksessa, Tapio on täyttänyt. Mä todella uskon, että näin tapahtuu. Ja mä sanoin Jumalalle, että ei semmoista miestä ole olemassakaan, että sun pitää vaan tomussa tehdä uusi. Niin hän oli tehnytkin maatomusta. Halleluja! Ja tullut uusi luomus Jeesuksessa Kristuksessa. Halleluja! Uusi luomus Jeesuksessa Kristuksessa. Ei mennyt muunlaisia tietenkään aviopuolisoita katsella kuin niitä uusia luomuksia. Niitä pyhähengen temppeleitä. Että pyhähenki voi virata niin molemmissa läpi kotasi. Halleluja! No niin, tuli tästäkin saansa taas ihan erilainen kuin piti. Joo. Eli mikä estää? Mikä sitten estää, kun mun elämässäni ei vaan kerta kaikkiaan ei. Niin se on se, että mä en tunne Jumalaa tarpeeksi hyvin, on yksi juttu. Ja sitten siellä sanotaan Luukas 6, 37 ja 38, että millä mitalla te mittaatte, sillä teille mitataan. Millä mitalla sinä mittaat, sillä sulle mitataan. Mitä se sitten tarkoittaa tässä Jumalan suhteessa? No se tarkoittaa juurikin sitä, että jos sä annat Jumalalle rikkeet, niin sä et tule kokemaan sun elämässäsi Jumalan rikkautta. Jos sä annat Jumalalle niin kuin ajankäytöstäkin se, että mä teen kaiken muun ensin, ja sitten illalla äkkiä kädet ristiin ja velvollisuuden tunnosta ja jostakin suorituksesta äkkiä pieni rukous, niin silloin sä et tule kokemaan sitä Jumalan täyteyttä, mikä Jumala jo on vuodattanut, on jo antanut. Mutta jos teet niin kuin mulle yksi, mä olin yhdessä tapaamisessa tuolla Tampereella viime viikolla, ja siellä oli tämmöinen ylistäjä, jolla on olemassa tämmöinen krooninen kiputila. Ja hän sitten jakoi siellä elämästään, ja mä kyynel silmissä kuuntelin sitä hänen siinä mielessä kyynel silmissä, että mä ajattelin, että hän kuitenkin tulee iloisena ja ylistää. Niin hän sanoi, että mikä on hänen salaisuutensa, niin se on se, että hän joka aamu virittää itsensä ylistyksen asenteeseen. Että niin kuin pojat oli vankilassa ruoskittuna, Paavali ja Siilas, alimmassa kuopassa, niin he alkoi ylistää. Oliko heillä se tunnelma, että mä alan ylistää? Ei varmaan ollut, kun rotat pyöri jaloissa ja veri vuosi haavoista ja janokin oli ja kaikki oli. Mutta heillä oli se tapa, se asenne, että minä ylistän. Niin samalla tämä sisar kertoi siitä, kuinka hän virittää joka päivä itsensä siihen asenteeseen. Ja hän saa uusia lauleja ja hän johtaa ylistystä erässä seurakunnassa tai monissa eri. Hän palvelee monissa eri seurakunnassa yhteyksissä. Ja hänessä oli sellainen Jumalan virta. Ja mä koin siinä hetkessä, että Jumala etsii niitä kanavia, joiden kautta hän saa virrata tälle maailmalle. Että hän haluaisi virata paljon enemmän, että kanavat auki ja viritetään itsemme siihen palveluuteen, halleluja, siihen asenteeseen. Jumalahan, pyhä henki hän on, ei pakota. Pyhä henki ei ota mun kättäni ja rupea niin kuin pakottamaan. Mutta jos mä antaudun hänelle, niin voi tulla vavistuksia joskus. Ja mä oon muuten luenut tästäkin, että se on semmoinen, että jos mun kehoni on jäänyt jännitystiloja ja sitten mä rentoudun, niin se täristää. Että ei ne kaikki tärinät ole riimallista, kun ne ovat katsotaan. Että se voi olla ihan fyysinen juttu. Se voi olla ihan, että sulla on siis jännitystila ollut se lihaksissa, pelko just tullut, tai joku tilanne, ja sä teet tietokoneen lukupäivän töissä, tällainen, näin, syönen. Ja sitten se retoutuu, niin sä täriset vähän. Joo, ei se ole vaarallista. Mutta esimerkiksi sä pakotetaan. Paholainen pakottaa Jumalan. Sä antaudut, ja se tapahtuu, kun sä rentoudut. Se tapahtuu sulle. Se on semmoista vapauden tärinää. Että mitä tekee joku asia tehdä, että ennen oli tälleen, että rummut on syntiä. Rummut on, mulle tuli joku huutama, että rummut on, syke on helvetistä. Näin mulle sanottiin. Mä en silloin ollut naimisissa rummanin kanssa. Mutta halleluja. Sen takia mä varmaan sain sen, koska mä sanoisin ihmiselle, että sain Jumalalta viisauden sanoa, että onks sun pulssi? Onks sun ainakaan kokeilu sun pulssia. Joo, on syke! Onko se helvetissä se syke?
Halleluja, Jumala on viisauden. Ja siellä sanotaan, että tuokaa rummut. Psalmiissa tuokaa rummut. Aloittakaa juhlakokous. Ei voi ottaa jonkun television helvetistä. No siellä tulee paljon pahaa ohjelmaa, älä kato niitä. Mutta se on taivaasta, se on oikein kanava, se on taivaasta. Jumala on paljon ravinnut mua television kautta, kun mä oon katsonut hyvää julistusta, hyvää ylistystä. Mulla soi kaiken aikaa aparaatit kotona. Hyvää ylistystä ympäri maailmaa. Mä viritän itseni palavaksi kuuntelemalla ylistysmusiikkia. Elämällä siinä, olemalla siinä koko ajan. Ei se itsestään tapahdu. Sillä tavalla, että mä tässä maailmassa imen vaan kaikki vaikutteet. Mutta kun mä tutustuin, että ruoan, ja sitten Jumala sanoi mulle yhtenä päivänä, haluatko sitten kuulla millain tämmöistä profetaalista ihmistä ojennetaan? Istun kaahilla kaikessa rauhassa ja yhtäkkiä pyhänkin sanoi, Anne, sun on aika oppia kurinalaisuutta. Pois, ei pyhänkin, että ollaan puhuupa. Kun ollaan tarpeeksi kasvettu, ollaan vähän jo opittu, että Jumala on hyvä. Ei mulla mennyt heti, että nyt Jumala on mulle vihainen, voi ei, mulla on tehnyt jotain väärin, voi ei. Mä olin päässyt jo siitä niin eroon, että mä ajattelin, että tässä on jotain syyttäjä, että syyttäjä asialla. Ei ollutkaan syyttäjä. Ja kurinalaisuus oli näin, ellei sä syö päivällä, niin sä heräät yöllä nälkään. Ja mä olin kolmena yönä herännyt, ja mä en osannut unta, ja mä olin ruvennut lukea Raamattua. On parempi lukea päivällä, ei tarvitse yöllä herätä syömään. Se on arvoa, kuulkaa, että Herra herättää yöllä syömään, jos on niin itsepäinen aasi, että ei syö päivällä ruokaansa. Mä puhun nyt hengellisestä ruoasta, Raamatun lukemisesta, halleluja. Ja kun me ollaan hänen kanssaan, niin meidän ei enää tarvitse pakottaa itsemme. Sitten tulee automaatti, niin kuin pojille vankilassa, että jaa, kello on näin paljon ylistyshetki. Nyt on ylistyshetki. Niin, eli siitä rukouksesta tulee meidän hengitys. Ja sanan lukemisesta ateria. Se tulee ja sitä täytyy puristaa. Ja sitten kun meitä joku puristaa, niin sitruunasta tulee sitruunarehua, kun puristaa, eikö näin? Mutta sitten kun meitä puristaa, jolla on täynnä Jumalan sanaa, niin sitä tuleekin Jumalan rakkaus. Jos me ollaan imetty itteemme Jumalan rakkautta, niin joku meitä vähän puristaa tai tökkäsee, niin sieltä ei tule tätä ärrimörrimörri. Mikä mutta kyllä helposti tulisi, niin omassakin tässä tulee kyllä. Vaan sieltä tuleekin, voi että oliko sulla nyt noin paha hetki. Mikäs sulla nyt vaivaa? Onko sulla joku kivikengässä tai jotain? Niin. Se on armoa. Se ei ole minusta, vaan se on armoa. Se on armoa. Niin meidän on hylkättävä se vanha ihminen, se kuollut. Älä kanna sitä kuollutta mukana, vaan hylkää se kuollut. Hautaa se kasteen hautaan ja nouse ylösnousemus elämään ja tutustu siihen. Sulhaseesi. Halleluja. Ja kun sä alat elää Jumalan lapsen elämää, niin monet muutkin vapautuu sun ympärillä. Kaikkien kahdet katkes. Ja kaikki vankila ovet aukes. Kun sinä ylistät tai sinä puhut Jumalan sanaa tai elät jumalisesti, teet hyvää, kohtaat ihmisen ihmisenä, olet hänelle lähimmäinen, niin pikkuhiljaa sä ajattelet, mitä mun vapaudun tästä? Ei mulla ole enää päänsärkyä tai ei mulla ole enää masennusta tai se tapahtuu siinä läsnäolossa. Halleluja. Se on niin mahtavaa. Elikkä mitataan isosti Jumalalle. Millä mitalla mä mittaan, sillä mulle mitataan. Niin. Mä en voi hävitä siinä jutussa. Mitä enemmän mä oon Herran kanssa, ja se hengitys on sitä, että vaikka mä menen Prismaan, niin mä voin koko ajan olla niin ääneen rukoilla, mä voin koko ajan olla siinä vireystilassa. Ja sitten Jumala voi yhtäkkiä sanoa, että tuolla on muuten tuommoinen juttu tuolla naisella. Voin varmaan messaan, niin voidaan tunneta sitä ihmistä. Siitä tulee evankeliointi väkiselläkin sitten. Sekään ei tule niin väkisin, vaan se tulee sillä, että meistä pursuaa sitä Jumalan sanaa ja Jumalan läsnäoloa. Halleluja. Ja sitten on tämmöinen juttu vielä, kun tämän riepuja nyt revitään meidän päältä, niin kulta ei tule olemaan, ei muodostu siinä koetuksen tulessa, ymmärrätkö sen? Kulta ei tule siihen kiviainekseen
koetuksen tulessa, vaan se on siinä kiviaineksessa. Se tulee esiin, kun meillä on koetuksia ja vaikeuksia. Se puhdistuu, kaikki väärät maailmalliset ajatukset palaa pois, kaikki väärät asenteet palaa pois, ja jää se kulta. No mistä se kulta on tullut? No Jumalan sanan kautta tulee usko. Usko tulee Jumalan sanasta. Eli kun me ollaan kuultu Jumalan sanaa, otettu sen vastaan ja oltu kuuliaisia sille sanalle, niin sitä kautta meissä on se kulta. Ja se on se, mikä tulessa puhdistetaan. Eli meille tulee vaimaa. Vihollinen on semmoinen harakka, että se haluaa nokkia sitä kultaa. Mutta siis se on asia tietenkään. Mutta kuka voisi Jumalassa sanoa, että me ollaan Jumalan kämmenellä? Niin kuka tuosta tulee ottamaan, kun se tulee kaikki valtiaan käsin? Ja sä oot siinä. Niin ei kukaan tuu sua sit ottamaan, eikä sua työtä pois. Ei mikään valta, ei mikään mahti. Mutta se, että tavallaan se, että siinä on niin kuin tämmöinen, että joku ajattelee, että jollekin ihmiselle täytyy tulla se koettelemus, että siitä tulisi jalompi astia. Että sitä tulisi kultaa. Sitä ei tule kultaa, vaan se on jo kultaa se ihminen. Se usko hänessä on kultaa. Ja sitä aarretta Jumala etsii. Hän tuo esiin aarteet pimeyden peitosta, kalleuden kättöstänsä. Sinussa on sitä aarretta, mitä me täällä kaivetaan. Jumalan sanan avulla se löytyy. Ja se kasvaa. Jumalan sana on se aarre. Ja sitten nämä vaikeudet vaan puhdistaa sen niin, että se näkyy paremmin ja paremmin ja paremmin. Eli jos sulle tulee vaikeuksia, älä syytä Jumalaa, älä syytä ihmisiä, vaan syytä paholaista, mutta älä jää siihen kiinni, vaan käske sen väistyä ja juokse Jumalan syliin, isän syliin. Mitä lapsi tekee, kun se saa loukkaa itsensä? Juoksee äidin tai isän syliin. Halleluja. Ja se riittää, että äiti on edes olemassa siinä vieressä, niin se jo helpottaa kipua. Niin se vaan on. Se on tosi, ja meillä pitää olla tällainen samanlainen suhde. Ja me pitää tuntea toisemme paremmin kuin aviopuolison. Ja me pitää tuntea Jumala. Halleluja. Eikä se meidän välinen rakkaus kestäisi, jos se ei olisi Jumalan rakkautta. Koska ihmisen rakkaus tulee ja menee. Tunteet tulee ja tunteet menee. Kyllä se maanantai-päivä tulee teidänkin avioliin. Tulee se, halleluja, mulla on Jeesus. Jeesus on maanantaina. Niin se tulee. Mutta se tarkoittaa sitä, että se rakkaus, mikä mulle on annettu, lahjana loppuisi. Rakkaus ei loppu, kun se on Jumalalta saatu. Joo. Halleluja. Ei se minne loppu. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Mitä sitten? Voi mulla on joku sanan paikka. Niin mun piti lukea siitä akaperakkaudesta, niin se oli se akaperakkaus. Mulla vaan soi kato akaperakkaus päässä, mikä päivä se oli, kun mä kävelin kotona. Mä tämän, no niin, no se on se joo, että sehän on nyt niin kuin tämän päivän teema sitten. Me mennään korinttolaiskirjeeseen yritysjuus. Ja 13, mun lempi. Niin täällä puhutaan siitä, minkälainen se Jumalan rakkaus on, mikä on vuodettu meille. Niin minkälainen se äidin rakkauskin on, kun se on Jumala, kun Jumala saa sen niin kuin vaikuttaa meissä. Niin täällä sanotaan ensinnäkin, että vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulla ei olisi rakkautta, olisin vain kumiseva vaski ja helisevä symbaali. Ja toivottavasti tänään en ole ollut. Kumiseva vaski ja helisevä symbaali. Toivottavasti Jumalan rakkaus on saanut välittyä. Niin. Siis ei ole mitään merkitystä näillä puheilla, jos ei se tule siitä, että mä haluan, että sä rakennut Jumalan rakkaudessa ja häneen juurut häneen. Ja saat syvyyttä ja saat korkeutta ja saat vielä leveyttä. Saat saada leveyttä. Ja meidän yhteydestä muuten tästä, tää on yksi tärkeä pointti kanssa, että yhteydestä Jumala on paljon puhunut viime aikoina. Et nyt on se hetki, on aika tulla yhteen. Ei ole aika olla joku yksinäinen rakas jossain, vaan on tullut aika tulla yhteen ja saada siinä yhteistyössä isommat rattaat pyörimään. Halleluja. Niin tässä sanotaan, että vaikka minä sitten sanon, että minulla ei olisi rakkautta, niin olisin tämmöinen vaan tyhjän kumiseva. Tämmöisiä on paljon. Ne puhuu. Ja siitä ei tule mitään hedelmää. Mä toivottavasti Jeesuksen nimessä tulee hedelmä.
Sitten vaikka minulla olisi profetoimisen lahja. Ja siis profetoimisen lahja on armolahja. Se ei tule vain jaloille se, ja jalostetuille ja tota niin erikoisille ja vain jollekin yli-ihmisille, vaan se on lahja ihan Jumalan lapselle, ihan kelle vaan. Se on lahja, se ei ole siis ansio, profetoiminen. Jos minulla olisi profetoimisen lahja, minä tuntisin kaikki salaisuudet, eli mä olisin opettaja, tosi hyvä opettaja. Mä tiedän kaikki sanat, mä tiedän, mitä se alkukielellä tarkoittaa, se sana, mä tiedän sen. Niin, joo. Ja vaikka tein sinäkin tiedon, vaikka minulla olisi kaikki usko, voisi vuoria siirtää. Ha. Apua. Mutta minulla ei olisi rakkautta, mä en olisi mitään. Nolla siro. Halleluja. Me ei voida leukkia näillä Jumalan lahjoilla. Mutta kun meillä on rakkautta, niin me voidaan olla Jeesus. Amen. Jeesus maan päällä. Ja sitten hän sanoo, että vaikka ne käsin kaiken omaisuuteen, niin monethan tekee sitä, että ne yrittää ostaa niin Jumalankin hyväksyntää, että ne niin tekee hyväntekeväisyyttä. Mutta jos se hyväntekeväisyys tulee sitä kautta, että mulla on se rakkaus ja mä sitten haluan tehdä hyvää, niin sitten se on niin Jumalan kunniaksi. Aamen. Jumalan kunniaksi. Ja vaikka antaisin ruumiini poltettavaksi, mutta minulla ei olisi rakkautta, en minä siinä mitään hyötyisi. Me ei voida hyötyä tämmöisillä teoilla, uskonnollisilla teoilla. Rakkaus on pitkämielinen. Rakkaus on lempeä. Rakkaus ei karehdi, ei kerskaile, ei pöyhkeile. Ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaa etua, ei katkeroidu, ei muistele kärsimänsä pahaa. Ei iloitse vääryydestä, vaan iloitse yhdessä totuuden kanssa. Kaiken se peittää, kaiken se uskoo, kaiken se toivoo, kaiken se kärsii. Rakkaus ei koskaan häviä. Halleluja. Tämä on se, millä että Jumala kokee meitä kohtaan. Hän on pitkämielinen, hän on lempeä. Hän ei karene eikä keskaile eikä pöyhkeile, no ei varmaan. Hän ei käyttänyt sopimattomasti, hän ei etsi omaa etua, vaan meidän etuamme. Ja Jumala ei katkeroitu, vaikka me ollaan uskottomia. Hän ei muistele sitä, että me ollaan touhuttu. Ilman hän, silloin me ei ole oltu hänelle kuuliaisia. Ja hän ei iloise vääryydestä, vaan yhdessä totuuden kanssa. Ja hän vetää meidän siihen totuuteen. Ja tällaisia, tätä luonteen piirrettä, tällaista, niin kuin, siis puhutaan karakter, onko se ruotsia? Siis luonnetta Jumala meissä vaikuttaa. Halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Ja puhutaan äitien päivästä, niin mun äiti oli sellainen uskon sankari. Hänessä oli tämän tyyppinen rakkaus meitä lapsia kohtaan. Ja hän oli aina antaja. Mä sanoin, että mun äiti oli ainoa menestysteologi, jonka mä tunnen. Se oli aina oikeasti tyytyväinen. Se ei koskaan kaivannut itselleen mitään. Hänellä oli aina kaikki, mitä hän tarvitsi. Vaikka ei olisi mun mielestä ollutkaan. Mutta hän oli aina, ja hänen oli aina mistä antaa. Aina tuli hengelliseen tilaisuuteen, hänellä oli aina antaa. Hän varautui siihen, että minä menen pankkiautomaatille, minä annan. Sitten hän antoi meille lapsille. Hän vaan antoi koko ajan. He teki hyväntekeväisyystyötä, he vei ulkomaillekin tavaraa. He otti vastaan ja vei tavaraa yhdessä miehensä kanssa. Hän oli antaja. Ja hän ei koskaan puuttunut mitään. Ja hän oli aina kiitollinen. Hänessä oli Jumalan rakkaus saanut alkaa vaikuttaa, koska me kaikki ollaan muuten itsekkäitä. Mä oon tosi kiitollinen tästä äidin perinnöstä ja mä haluan vaalia sitä perintöä. Niin pidetään mekin se, mikä on hyvä. Se, mikä on hyvä. Ja Jumala antaa meidän elämään niitä ihmisiä, jotka myöskin mulle antoi niin kuin isäsuhteessa niitä, jotka korvasi sitä puolta. Koska isä ei ollut pelastunut, se oli lapsi pieni. Niin siinä tuli puutteita ja vajeita. Jumala lähettelee elämään sellaisia isähahmoja, jotka on niin auttanut. Ja mä oon saanut nähdä sen isän sydämen. Ja mä oon opiskellut sitä Jumalan sanasta tosi paljon. Et jos meillä on vajeita näillä alueilla, niin opiskellaan Jumalan sanaa tosi paljon. Luetaan psalmeja ja jesajaa. Minä en sinua hylkää, enkä minä sinua jätä. Ja siellä sanotaan myöskin, että hylkääkö nainen rintalapsensa. Ja vaikka hän hylkäisi, minä en sinua hylkää. Ja siinä ei käytä sanaa äiti, vaan siinä on hylkäisi kuin nainen. Ei äiti, vaan nainen. Ihminen saattaa sen tehdä. Mutta oikeastaan äiti ei voi. Et
jos ymmärtää tähän väliin. Siinä on se ero. Eli hän ei sinua hylkää, eikä sinua jätä. Ja hän korvaa ne. Hän korvaa ne puolet, mitkä syösirkka on syönyt. Halleluja. Hän korvaa ne puolet, mitä vihollinen on varastanut. Halleluja. Otetaan vastaan tänä vuonna korvaus. Tämä on korvauksen aika. Kiitos Jeesus, otetaan vastaan. Isä, kiitos, että tämä sana saa imeytyä uskossa, sulautua meihin. Halleluja. Sinun rakkautesi, sinun pyhä henkesi kautta saa alkaa vaikuttaa meissä ja parantaa meidät ja meidän kauttamme muita. Halleluja. Kiitos Isä, että sä täytät meidät sun läsnäololla. Ja kiitos, että sä tänään annat meille sen uuden laulun meidän sydämeemme. Kiitos laulu Jumalalle, jonka monet näkee ja pelkäävät ja he turvaavat Herraa. Miksi he pelkää? He pelkää sitä voimaa, sitä rajuutta, millä rakkaudella sä meitä rakastat. Halleluja, auta meistä näky sun rakkaus. Valtaa meidän sydämemme, Jeesus. Valtaa meidän sydämemme. Halleluja, että monet saa tulla ja nauttia sun läsnäolosta, niin kuin tavallaan siinä yhteydessä, mitä sä rakennat, Jeesus, tähän paikkaan. Halleluja. Kiitos Isä tästä päivästä, kiitos näistä ihanista rakkaista ja auta, että heidän sydämensä saa liittyä sinuun sillä palvelun rakkaudella. Halleluja. Kiitos Jeesus. Aamen. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Aamen. Halleluja. Jumalan sana. Jumalan sana meidän ravintoa. Kiitos Isä, että saat ravinnon meidän tänään. Saat antanut meidän tuoretta leipää. Kiitos Herra, että uskossa imeytyy meille. Saa aikaiseksi sen, mitä varten sä oot sen lähettänyt. Koska sulla on aina tarkoitus jokaisella asialla, mitä sä lähetät meille. Ja annat meille. Sä haluat, että se kasvaa meissä, se kantaa hedelmää. Että se saa nyt aikaiseksi sen, mikä meissä on. Että kukaan ei varasta tätä sanaa meiltä. Kukaan ei estä sen kasvua. Kukaan ei tukahduta sitä satoa, mikä tästä sanasta tulee. Me opitään tuntemaan sun rakkautesi. Halleluja, joka on kaikkia tietoa ylempänä. Halleluja. Se on vaan kalpea rakkaus, se inhimillinen rakkaus, mitä me voidaan osoittaa täällä maan päällä. Sitä rakkautta kohtaan, mitä sä oot meille osoittanut. Kiitos Isä. Kiitos Isä, kiitos Isä, halleluja, halleluja, kiitos Isä, halleluja. Uutsikaa. Amen. Toi on niin mahtavaa, toi ensimmäinen korintolaiskirja, kun siellä laittaa rakkauden tilalle, laittaa Jumala siihen. Jumala ei muista kärsimänsä pahaa. Jumala ei muista sitä, jos hän on tehnyt joskus väärin, hän ei muista sitä. Tai pyydät sitä anteeksi, sä jätät sen pois, hän ei muista sitä. Niin se rakkaus, se ei muistele sitten, että se ei jatke sitä sotakirjasta sinne, että niin, muistatko sinun vuonna 27 sanoit tällä. Tämä on nyt sitten siitä, että muistan sen varmasti, mä oon pannut kaikki tuonne päiväkirjaa ylös. Että sanoit näin, mä tallensin sen silloin, kun sanoit, että hän ei tallenna, hän ei muistele, hän ei kirjoita ylös, hän pyyhkii pois, Jeesuksen veri pyyhkii pois kaikki ne asiat, mitä meitetään hänen luokse. Me tullaan hänen eteensä, jätetään ne, niin ne pyyhitään pois, siellä ei ole syyttäjällä enää mitään. Hän voi yrittää muistella, hän muistaa ne kyllä, mitä me ollaan tehty. Hän tulee syyttämään Jumalan edessä. Tässä näet, mitä se on tehnyt, mitä se sanoi silloin, miten se käyttäytyy sitä ihmistä kohti. Ei löydy tietoa siitä. Joo. Ei löydy. Se on Jeesuksen veren alla. Löytyy vain Jeesuksen verenä. Ei mitään löydy. Hän on meidän puolustaja, pyhä henki on meidän puolustaja. Jos sua syyttää joku, niin se ei ole Jumalasta. Jumalan pyhä henki on puolustaja. Hän haluaa puolustaa sua. Ja hän on antanut sulle meille sen henkensä puolustamaan. Kiitos Herra, että sä lohdutat tänään, puolustat meitä. Ja sä pidät huolen siitä, että me tänään noustaan, koska sun ties kirkastuu päivä päivältä, sydänpäivään saakka. Halleluja. Me olemme tänään lähempänä suojalla, enemmän sun kaltaisia suuntiin eilen, ja me voidaan tänä viikolla heijastaa sun valoa, heijastaa sun rakkauttasi ihmisiin, välittää sun rakkauttasi ihan arkisillakin tavoilla, mutta viemällä sun sanaa, viemällä leipää täältä ulos, fyysistä leipää. Hengellistä ravintoa. Joo. Kiitos Herra, että tämä maa tulee täyteen sun tuntemista, niin kuin meri täyttää, vesi täyttää meren. Halleluja. Rukoillaan äitien puolesta, äitiyden puolesta. Äitiyden puolesta, aamen. Niin kuin sanotaan Timoteoksen kirjassa, että minä olen varma, että sinulla on se usko, mikä oli äidilläsi, joka oli jo hänen äidillään. Että se on tämmöinen perje DNAsta tuleva. Joo. Ja juutalaisuushan siirtyy äidin veren kautta. Se on semmoinen asia, mikä on. Äiti on juutalainen, sinä. Se on siinä äidin veressä, se siirtyy se
perimä. Halleluja. Kiitos Isä, että sä oot antanut meille äitiä. Sä oot antanut meille kasvattajia, niitä jotka lempeästi on kasvattanut meitä, jotka on ruokkinut meitä rintamaidollaan. Niin kuin El Shaddai tarkoittaa äidin rinnan Jumala. Niin sinä olet antanut meille äidit, jotka on ravinnut meitä lapsena, jotka on huolehtinut meitä, vaihtanut meille paikkoja, pitänyt meitä lähellä ja pitänyt meidät lämpöisinä. Nukuttanut meitä, syöttänyt meitä, juottanut meitä, ruokuttanut, puhunut meille, laulanut meille. Niin kuin sinä teet sun lapsillesi. Sinä laulat meidän yllemme. Sinä vaihdat meille. Sinä puhut meille. Sinä rakennat meitä niin kuin äiti tekee. Se äidin rakkaus. Kiitos Herra, että se äidin rakkaus saa nyt tänä vuonna, tänä päivänä tuoda ihmisille muistoon sen, minkälainen on Jumalan rakkaus. Mä siunaan kaikkia äitejä, jotka on täällä, jotka ei ole täällä, joilla ei ole ehkä mahdollisuutta tulla, mutta mä siunaan kaikkia äitejä, missä mä pyydän, että sä annat heille, heidän lapsilleen, jos on elossa, heidän lapsilleen haluan tervehtiä ja muistaa ja rohkaista äitiään. Ja kiitos, että sä taivaasta, Herra, sä katsot heidän puoleensa ja näet sen vaivan näyn, mitä hän on tehnyt. Ja se ei ollut turha, Herrassa. Se ei ole ollut turhaa. Kiitos, Herra. Halleluja. Kiitos, että saadaan oppia siitä rakkaudesta. Me saadaan oppia siitä sun lempeydestä, sun hyvyydestä, sun runsaasta annista siellä. Halleluja. Kiitos, Herra. Siunaa jokaista äitiä. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kääntäköön kasvata sinun puoleesi ja olkoon sinulle armollinen. Herra, valistakoon kasvata sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Sinä saat levätä siitä työstä. Sinä saat tuntea, että se työ, mitä sinä olet tehnyt sun lapsissasi nähdä, se on kantanut hyvää hedelmää. Halleluja. Sinä saat nauttia sitä hedelmästä ja nähdä, mitä sinun vaivan näkösi on saanut aikaa. Ole siunattu jokainen äiti. Ole siunattu. Halleluja. Jeesuksen nimessä. Amen. Halleluja. Ja nyt kun äitien päivä, niin me nautitaan tässä vielä lopuksi sitten äitien kahvetta.